Olen Susanna Airaksinen ja toimin tutkijana Riista- ja kalatalouden tutkimuslaitoksessa, jossa teemme kalatalouselinkeinoja tukevaa tutkimusta hyvin laajasti. Ja sen takia kirjolohi on tietenkin hyvin merkittävä asia tällä saralla. Eli kirjolohi on tärkeä kala, merkittävin kala, voisi sanoa meidän ruokapöydässä, ja kotimainen kalajalostusteollisuus nojautuu pitkälti juuri kirjoloheen ja se tuotteisiin, joita siitä saadaan. Tilanne toimialalla on tietenkin haasteellinen, eli kansainvälistyvä elintarviketuotanto kirjolohella tarkoittaa sitä, että meidän kirjolohi täällä kilpailee suoraan kansainvälisillä markkinoilla, sanotaan vaikka norjalaisen lohen, chileläisen lohen kanssa. Ja miten kilpailukyky tässä tilanteessa pystytään turvaamaan, niin on vaikea, koska me ei pystytä massoilla kilpailemaan, vaan meidän pitää keksiä jotain muuta. Meillä pitää olla jotain muuta, mitä me tarjotaan. Eli meidän pitää pystyä erilaistamaan tämä tuote näistä bulkkituotteista. Ja tapa, miten se voidaan tehdä, on tietenkin, että panostetaan johonkin asiaan. Panostetaan selkeästi laatuun, terveellisyyteen, turvallisuuteen, ympäristöystävälliseen, johonkin tällaiseen selkeästi erilaiseen tekijään. Eli toimialalla tällä hetkellä voidaan sanoa, että tuo globaalit markkinat on niin kuin miinuksen puolella, koska me ollaan haasteellisessa tilanteessa. Ja sitten toisaalta meidän ympäristörajoitteinen tuotanto ei salli meidän lähteä sellaiseen massakilpailuun. Positiivisena voidaan kuitenkin ajatella, että meillä on rajallinen määrä toimijoita ja sitä kautta meillä on ehkä vaikuttamismahdollisuuksia, erittäin hyviäkin sellaisia. Eli tässä hankkeessa nimenomaan lähdetään, käydään käsiksi siihen, että näiden tuotantotapojen ja käytäntöjen kehittämiseen. Eli rajallinen määrä toimijoita, joiden kautta pystytään nopeasti laittamaan käytäntöön asioita, joita halutaan. Olemme sitä mieltä, että kuluttajat ja kala-alan toimijat tarvitsevat kipeästi tietoa valintojen pohjaksi. On se sitten se ostopäätös meillä kuluttajilla tai on se sitten sen toimijan toimikenttä. Eli ongelma siinä tulee se, että tämä laatu esimerkiksi realisoituu hyvin eri tavalla tämän arvoketjun eri kohdissa. Eli miten me pystytään linkkaamaan esimerkiksi kaupan haluama mehukkuus, miten se linkkaantuu tuonne alkutuotantoon. Ja tähän me haetaan ratkaisua silleen koko arvoketjun kattavalla lähestymistavalla, mittaamalla näitä eri asioita eri kohdissa ketjua ja ottamaan toimijat mukaan. Eli tutkimuksena meillä on tällä hetkellä, tutkimus on siinä vaiheessa, että meillä on käynnissä ihan tämmöiset pilottimittakaavan kasvatuskokeet, missä me muutetaan kalan rasvapitoisuutta ja rasvan laatua. Eli me tiedetään, että rasvapitoisuus ja rasvan laatu määrittää pitkälti tuotannon kannattavuutta kirjolohella. Se määrittää sen kalan käytettävyyttä ja terveellisyyttä elintarvikkeena. Ja rasvan laadusta lisäksi voidaan sanoa, että me tiedetään, että me ollaan muuttuvassa tilanteessa. Eli meillä tulee olemaan vähemmän tämmöisiä hyviä rasvahappoja käytettävissä kalan kasvatukseen. Miten me voidaan ratkaista tämä ongelma ilman, että meidän ravitsemuslaatu kärsii siitä. Eli meillä on kokeita, missä me tehdään korkeaa rasvapitoisuutta, alhaisempaa rasvapitoisuutta, sitten me tehdään kasviöljypohjaista kalaa ja toisaalta katsotaan, minkälaisella kalaöljyruokinnalla lopussa voidaan ehkä korjata se kasviöljyruokinnan vaikutukset. Ja tällaista kalaa on tarkoitus viedä prosesseihin, tehdä niistä eri tuotteita ja katsoa, mitä se tarkoittaa. On tietenkin selvää, että esimerkiksi rasvapitoisuus, mitä tässä kuvassa kuvataan, niin se voi merkitä eri asioita tai olla optimissaan eri tekijöiden suhteen eri kohdissa. Eli tavoite voi olla esimerkiksi jalostusominaisuuden optimointi, tai sitten se voi olla vaikkapa maun optimointi, ja se voi olla hyvin, että se on eri sapluuna, mikä siihen pitäisi käyttää. Ja nyt meillä on tarkoitus myös kokonaisuutena laskea sitten, mitä nämä on euromääräiset vaikutukset. Eli kaikille näille tuotelaatuominaisuuksille, terveellisyydelle, maulle lasketaan paljonko sen tuottaminen maksaa,
ja paljonko siitä on saatavissa ulos. Ja sitten tarkastellaan koko arvoketjua, lasketaan se myös koko arvoketjulle auki. Teorian mukaan panokset hyödyttää pitkällä tähtäimellä koko arvoketjua. Ja lisäksi näissä arvioidaan tämmöistä kansanterveydellistä puolta, eli me tullaan katsomaan, minkälaisia vaikutuksia tällä on oikeasti meidän terveellisessä ruokavaliossa, jos me siirrytään esimerkiksi siihen kasviöljypohjaiseen ruokintaan. Eli oletuksena on, että kuluttaja on valmis maksamaan hyvänlaatuisista tuotteista, ja se on nähty jo. Eli meillä kalan hinta on tällä hetkellä suhteellisen hyvä, siitä ollaan valmiita maksamaan, kuluttajat on valmiita maksamaan sitä hintaa. Tämä edellyttää sitä, että me saadaan tehtyä niitä hyvänlaatuisia tuotteita. Jos me saadaan paras raaka-aine eri tuotteisiin, puhutaan me sitten savukalasta, kylmäsavusta, kraavikalasta tai jostain eineksistä, niin tämä mahdollistaa nyt, että me voidaan segmentoida niitä markkinoita, me voidaan tehdä niitä erikoistuotteita. Mutta se, mikä meiltä on pitkälti puuttunut vielä, on se, että tiedetäänkö me siellä alussa, mitä me halutaan. Eli viesti pitäisi saada kulkemaan tuolta kuluttajalta aina tuonne rehuteollisuuteen ja alkutuotantoon saakka. Ja sitä kautta me voidaan viedä toiminnat käytäntöön. Eli tässä tapauksessa esimerkiksi, jos me havaitaan, että meidän tietyn tyyppinen rehukoostumus alkukasvatuksessa tuottaa tietynlaista kalaa, me voidaan viedä se suoraan käytäntöön. Meillä on mukana rehuteollisuus, alkutuottajat ja jalostajat tässä prosessissa. Eli tärkeä asia tässä tietenkin on ollut, että me pystytään tällaista lähteä toteuttamaan, että me saadaan se verkosto, me saadaan ne merkittävät toimijat, jotka ovat suoraan hyödyntäjäorganisaatioita samalla. He pystyvät päättämään näistä asioista, niiden käytäntöön viemisestä. Ja sen lisäksi me tarvitaan tietenkin ne parhaat mahdolliset asiantuntijat vastaamaan niihin kysymyksiin, mihin haetaan vastauksia. Eli merkittävinä toimijoina meillä on täällä ainoa kotimainen kalarehua tekevä yritys, Rehuraisio, merkittävimmät kirjolohen kasvattaja- ja poikastuottajayritykset, Savontaimen Oy, Taimen Oy. Taimen Oy myös on jalostajana ja Chipsters Oy on merkittävä kalanjalostaja Suomessa. Eli erittäin hyvä edustus tästä nykyisestä kalantuotantoketjusta. Sen lisäksi me on haettu tähän rinnakkaishankkeina osaamista terveellisyydestä, aistinvaraisesta laadusta, koostumuksesta. Sitten me haetaan lisää omaa osaamista, käytetään tuotelaatumittaamisesta, haetaan ulkomailta osaamista tiettyjen teknologisten ominaisuuksien mittaamiseen, ja meillä on vireillä tällä hetkellä suunnittelu siihen, että onko olemassa semmoisia automatisoituja prosesseja, joita voitaisiin viedä tuonne jalostukseen. Erittäin tärkeä tekijä rasvapitoisuus. Jos me pystytään vaikka vain valitsemaan tietyn rasvapitoisuuden omaavat kalafileet linjalta, niin se on jo iso askel. Mutta tavoitteena on tietenkin pyrkiä puuttumaan kaikkiin mahdollisiin osiin siinä arvoketjun vaiheessa. Hanke on käynnissä ja lähestyy kriittisiä vaiheita loppuvuodesta ja alkuvuodesta. Eli tällä hetkellä kasvatetaan kalaa, että se tilanne on siinä. Kiitos. Siirrytään tänne tuomariston puolelle, ja tuomaristolla on omat mikit siinä, jos mä en tässä kiertele, eli eteenpäin sitä työnnätte sitä nappia, ne pitäisi olla mikki päällä, ylöspäin siis. Ja aloitetaan tästä Hannasta. Miltä sitä kuulosti? No, kiitos erittäin mielenkiintoiselta. Täytyy todeta omasta tämänhetkisestä tilanteestani, että vastaan muun muassa pakasteista, Valion Food Service-pakasteista, ja niistä yhtenä osa-alueena on kalatuotteet, ja sen takia tämä on hyvin kiinnostavaa. Me puhutaan vastuullisesta kalasta ja terveellisestä kalasta. Se, mikä tässä niin kun musta oli erittäin hyvää, niin oli tiedostettu tämä, että miten saadaan se kuluttajan viesti kulkemaan ihan sinne alkutuotantoon asti, ja jäin itse pohtimaan sen niin kuin auki purkamista, että
tavallaan tämä kalvo, missä oli terveellisyys, maku, tuotelaatu ja näin, niin jäin pohtimaan sitä, että onko tiedostettu se maku ja terveellisyys ja se, että mistä kuluttaja on valmis maksamaan ja että miten näitä on niin kuin painotettu, että saadaan niin kuin se kuluttajan näkemys siihen, mikä on oikea rasvapitoisuus ja miten siellä alkutuotannossa sitten lähdetään tätä asiaa edistämään. Että tämä on mun mielestä se ydinasia, että asia on tiedostettu, mutta vielä, että miten sitä lähdetään sitten oikeasti tekemään. Kiitos. Sitten eteenpäin vaan. On hyvin kiinnostavaa, koska olisi tärkeää, että saadaan kauppoihin hyvän makusta ja terveellistä kotimaista kalaa meille suomalaisille. Kalaahan pitäisi syödä se 2 kertaa viikossa tai enemmän, että saataisiin sitä kalan kulutusta ja kotimaisen kalan kulutusta varsinkin niin kuin nousemaan. Ja sitten tässä, että makuhan se tärkein on siinä kalassa, että se on hyvä, että siihen kiinnitetään huomiota, että kuluttaja varmaan sitä rasvapitoisuutta ei siinä kauheasti mieti ostaessaan, vaan se, että miltä se kala maistuu. Ja sitten eteenpäin, kun sitä kehitetään, niin myös semmoisia helppoja, että monet kuluttajat haluavat helposti sen kalan, niin siitä kehitellä semmoisia tuotteita, että siitä saa helposti hyvää ruokaa. Mutta myös sitten, että voit ostaa ihan kokonaisia kaloja ja fileitä, että monenlaista tarjontaa olisi siitä kalasta, että oikein hyvä ja kiinnostava tutkimus. Okei, mennään kauppaan. Kauppa yhtyy edellisiin aika pitkälle. Tosiaan kalan myyntihän on aika paljon muuttunut tässä vuosien varrella, eli valikoimat on todella kasvaneet paljon ja ennen kaikkea se jalostusarvo on noussut huomattavasti ja kuluttajien, asiakkaiden tarpeet ja halu on sellainen, että ne haluaa ostaa entistä jalostetumpia ja eri muotoisia, erilaisia kaloja. Mua kiinnosti toi, että aikanaan kalassahan on hirveästi ollut tämmöistä epätasaisuutta laadussa. Laatu ei ollut ollenkaan tasasta. Se on nyt se ongelma kaupalle, eli kun se kalakuorma tulee sieltä, niin se sisältää jos jonkinnäköistä kalaa. Tässä ymmärsin, että pyritään tasalaatuisuuteen ja sitten tämä rasva-asia on esillä, että kyllä asiakkaat haluaa tietää sen rasvan määrän, tällä hetkellä seuraa sitä, ja samaten ne haluaa ostaa tasakokoista, ne haluaa ostaa, ennen ne osti kokonaista kalaa, sitten ne osti filettä, sitten ne osti ruodotonta, nyt ne ostaa käsin nypittyä kurmeen kalaa, eli se muuttuu entistä jalostetummaksi ja parempi laatuiseksi se kala. Ja uskon, että kalan kasvattajat, suomalainen kala tarvitsee myös tutkimustietoa, jotta se pärjää tämän Norjan lohen kanssa, joka on selkeästi vallannut ihan selvän ylivoima-aseman määrällisesti, euromääräisesti kalan myynnistä. Kalan myyntihän on noussut koko ajan, sen osuus, en tiedä mitä se mahtaa keskiarvoina olla, mutta otetaan noin 5% ruokakaupan myynnistä. Se on meidän koko luokassa niin suurin piirtein sitä luokkaa, liha on vähän yli 10. Niin sen merkitys kasvaa ja se on erittäin tärkeä tuote kaupalle on kalas. Ja asiakkaat haluaa kyllä ostaa kalaa. Kiitos. Juha vielä. Joo, eli tässä on mun mielestä hyvä se, että kyse on isosta tuoteryhmästä, eli tämmöisestä tuotteesta, joka näkyy kaupassa ja siellä asiakaspinnassa on kuluttajalle merkityksellinen tuote. Sitten se, mikä tässä oli mun mielestä hyvä myös, on se, että tässä on koko tämä arvoketju mukana, eli olette lähteneet sieltä kuluttajan päästä liikkeelle, eli se, että kuluttaja kaipaa makuja, vaihtoehtoja, oli se sitten koon tai valmistuttavan suhteen. Ja sitten haetaan niin kuin tietyllä tavalla sitä arvoketjua, kaikkia toimijoita mukaan, ja te olette siihen saaneet nyt jo ilmeisesti niin kuin koko tämän arvoketjun mukaan, joka on hirveän tärkeää. Eli siinä mielessä tällä voisi kuvitella, että tällä on ihan hyvät edellytykset olla yksi semmoinen, jolla tämän kalan arvostusta nostetaan, koska kyllä itsekin kuluttajana ja tietysti elintarvikealan toimijana niin katsoo niin kotimaisen kalan peli on yhä haasteellisempaa tässä kisassa ja nämä teemat, joissa differoidaan tuotetta siitä bulkista, niin
on aina hyviä.